Kumpia aloittaa? Kumpi aloittaa? Hyvä. Tää on hyvä. Saanko mikkiä vai ilman? Ei se mikkiä. Tää menetään ilman mikkiä. Joo, nyt testataan innovaattori. Eikö se oli open mic? Hyvä. Kiitos. Yes, ei mitään. Yeah. Nyt pistäkää parastanne. Nyt on viimeinen hetki. Kumpi alu 300 euroa lapaa. Nyt lähetään. Tosta noin. Haluatteko nähdä se finaali? Joo! Käy! Onko tämä vähän hiljaisella? Ai saatana! No niin, nyt kuuluu, joo. Check it out, joo. Ei mitään paineita miksaa ja hyvä, että saatiin takaisin ääntä. Se äskeinen kuulosti samalta kuin Hazardin räppää. No se siitä. Tarkennetaan tyhmille, ei kuulostanut mitään. Joo, no sanotaan jätkä. Mä voin kertoa siitä ensinnäkin se on pätkä. Etkö sä ootkin Hertto miehestä? Et oo miehekä. Se mun rinnalla näytät melko pieneltä. Mun rinnallaan, mut tällä tavalla sä oot opetellut muuten rimmaamaan. Joo, kun sulle ei kasva pallikaalat. Myönnä vaan, et sä oot ottanut MC Purasta muuten mallia. Kun oot runoja, sitä kuuntelee. Tänkin päätteen katsoa uudelleen. Sit kun se tulee edes muun TV:n, niin käy katso sen netistä. Ja pureva falsari vasta, niin vähintäänkin epistä. Mist huomat sulle jo irronnu M? Se kiihottuu tästä! Voidaan vaikka lähde pois lavalta. Näkisitpä tän, mitä täällä on selän takana. Vastaan! No niin. Yes. No niin. Tuleeko vet busta? Saatko kokea musta? Tapetta se jäpä, joka nyt on joen suusta. Sama kysy sulta, mitä teet ees täällä? Tätä tyyli näkee tyyli TTMS. Elikkä tiedät, mitä meinaa. Kyllä sä tiedät, että riime pystyy myöskin lisää veivaa. Ja meikään vastaan, sä et oo vaan tarpeeksi kova. Hei roihut messi, aloitetaan kartellisota. Rupet olla rytkytään tota DJ-tä. Tiedät, että tahansa tulee kliinet ja riimet jää. Sen takia, et mä oon lungin jätkä. Tuolla vessa on nussis MS. Turkis päällä. Ja mun tulee sit aina hyvä tyyli. Mä tiedät, että on niin hyvä tyyppi. Mä tiedät, että kyllä sä tiedät, että battle tyrikki. Huomaa, että pelotan sua. Tää oli eka battle, missä yritin. Mä edes vittu panosta asia rundilla. Mä oon se, joka voittaa meistä senkin 3 huntia. Ja tiedät, että on vaan varpin kiva. Mä voin 3 huntia vastaa sulle taksiin himaa vittu meillä. Mä kiitos. Kure! Kure laita niin jo, mun seisoo. Heti kun biiti saa. Käy. Check it out, yo. Hazardin Pure hakkase, koska sä oot vammanen. Käy! Sulle käy kalpate. Yo. Ja meikä se heti ties. Oot heti mies. Paidas päättelee perimies. Kumatopa kato, sun paino on tehnyt sama jatka, kun te on suunnitellut ton mato. Ja sepä siitä älysi, se saa näyttää novaton, mene tonne pakamaan, sua ees näkyisi. Joo, mitä sä meinaat, kun sanot sä se Hazardin lavalla, joka tulee sut veimaan. Joo, sä et kuulu meikän geimi, se ei tarkoita, että sä veimaa, jos sä veitä, heitä geimi. Ja mun nussit läppää jotain turkis päällä, come on! Nussi MS sun mutsi kämpäs turkis päällä ja pussi päällä! Sitä jatka se joten tänne se vaan heitä he menee, joo! Niin kyllä jengi yli äly, se sanoo vitut, mä en oo vieläkään ees yrittänyt! Äänipuuden voi jättää sun tarra päälle, tästä tulee se mestari ja tappava katse! Joo, sä tulee pelkä suupala, mestari menee taksilla, no vittu millä muullakaan! Kurre!
Mä sun tuu päähän! Vittu mitä paskaa! Siis tarkoitin sanoa, että otetaan vielä yksi rundi. Ei oo menny ees vittu kahta vielä. Ei oo menny kahta. Nimenomaan se yksi rundi. Anna mun pakkoa. No niin, Marko tässä koko ikänsä dissannu niin nyt äijälläkin ei, ridan päätä. Eli Hazardilla on tässä yksi rundi vielä vetämättä. Mä oon insinööri. Saaks se vaikka räppää sen? Olisiko se mitenkään mahdollista? No niin, eiks toi ihan vitun kovaa? Mitä mieltä ootte? Onks tää ollu ihan vitun hauskaa? Kyllä! Mulla on ihan samaa mieltä, siksi me halutaan Hazard näppää sen viikan runnin, siksi päästään dumaan ja katsoa mitä tässä käy. Jos vahistaa niin paljon, että näytät roihun, kun säkin ravaat tän baaris ympyrää. Pure kyllä heti vitun kuvaa. Niin hasardikin. Valmas tulee. Aluks jengi sama paskaa! Ei saa. Mä en tykkää susta muutenkaan. Mikä? Mikä jengillä on fiilis? Meillä on finaali käynnys 300 €! Joo, nyt jengi ei tajunnu sitä, niin nyt saa huuttaa! Hyvä. Otetaan vielä yksi rundi, hei jäppät. Käy. Käy sulle! Käy! Siinä tapauks vaietaan. Pyryeellä, still re. Ootko? Just kysy Rikolta. Älä luota muuhun, pistu olla tuomari. Noni, kovas peen kumpi jatkaa tässä. Hazardi! Noni, mä oon mukana. 1, 2, 3! Yes. Hazardi aloittaa. Vielä, nyt! Jätkät, ymmärrättekö te? Te olette ihan vitu liekeis molemmat. Mut nyt on oikeesti viimeinen paikka, missä näyttää. Kumpi voittaa tänään? Tää ratkaisee! Näyttäkää! Tää on ratkaisva rundi. Nyt kaikki peli! Yes, yes. Kaikki, jotka tietää Hazardi, tietää, että Herttonen me herttua. Serva näitä rettuja, kuunnelkaa. Silloin kun riimei ja Kalle heiva parhaimmillaan, jos vedet saa mun kasereista hampaisiin. Tulee vittu hulilaakin, enkä takin valtaisempi pätkässä kuin fukis huligaani. Sä tiedät, et sä kuolit taas, voisin poistella teitsellä, sulta voittaa huomia. Koska meikä heittää varmaa, vittu taas jos oisin sinä sorumat luomat, he peittää naama. Ja jumalauta, meikä varmaa estää, tiedät, että sulle ei oo myöskään partaa eikä. Muutakaan mikä osoittaa, sit sä oisit mua vanhempi. Hazardi, et sä koskaan heittää paremmin. Sä tulet olet taaskin paska, tosta näet sä ja sivu kertoo.
se Adidas vaan. Mut tulla musta paita, tiedät että se Adidas vaan. Mut tulla musta paita, tiedät että susta laittaa hasat aina. Sekä dopi rinni kustaa aina. Niin et vittu muut kidikin on ylpeä siitä. Tämmösiä räppäreet hasan nylkee niitä ja ne alkaa seuraa samaa. Koska meikä kohtelee sua niin kuin oisit teurastaja. Ja kyllä sä tiedät että menee veitsi suoraan läpi. Mä en enää kyllä haluisin kuulla kun tää vitun huora räki. Sen takia me halutaan tää vika ratkaisu ja rundi kuulla aika pellana. Haluaisitte kuulla vielä yhden rundin, hä? Toi ei kyllä käy. Mä kysyn teet kysymyksen, sä ette vastannut siihen. Haluaisitte kuulla vielä yhden rundin, hä? That's what's up. Meillä on täällä Hazardi, meillä on täällä Pure. Mä halutaan kaikki kuulla ne räppäveli yhden rundin. Nyt jätkin, laittakaa kaikki peliin. Katsotaan, että punkitaan paskan pien niin sille heimaa. Omiin nimiin. Kyllä te tiedätte, mikä on tää juttu. Hyvä. Jes. Ei muuta kuin alkaa tällä rundia. Hyvä. Tuo Arman tuomari sai lisäpisteitä meillä. Koska tää on sellaisia pelejä, että tänään. Tää. Mikä on järjestä? Sama vai eri vai uusi? Kun jäätä tuon keskustelun, metsä kuuluu pelin jälkeen, hei, me ollaan kiertty yleisöä ja järkkää ja päätläjiä, mut hei, meidän tuomari, Rivo, Ironinen, Tikki, antakaa niille pitu iso käsi meidän tuomaristolle! Yeah. Joo, kyllä, no niin. Jes, ei, Rune. Hazard.
Kaikki nää bandet Hazardin samalla hoitaa. Näit mallipoikin tykkään tulla tänne vasaroimaan. Ja tiedät, et mä tuun nää pervot hoitamaan. Sun ryhti näyttää siltä, että on Notre Damen kellon soittaja. Eli ei sun kannattais seisoo selkä suorana. Kyl sä tiedät, et jääpä tulee, siis tulee kuolla taas. Elikkä kuolemaan. Herään tyytyväisenä taas huomenna. Ja mieti sitä, et pure joutu sen näppejä nuolemaan. Koska täällä on vittu himmeen valo. Sä tiedät, et mä pystyn sut helposti riimeen talloon. Ja meikä aina vittu iisist pukkaa. Mä en näytä lätsä alle, näyttää siltä, et sulla on siilitukka. Ei jumalauta, en pysty edes ottaa vakavasta. Ei ollu siilitukka, vittu fruittarin ananas. Ja kyl sä tiedät, et ämmä rupee perään Hazardin kirkuun. Sä menit pahasti nippuun. Mä panin sun mutsiin perseeseeni kovaa, et nyt se muistuttaa Japanin lippu. Jep. Aika hullu toi Pelle. Se oli oikeesti hyvä läppä. Yks huono juttu, mä oon kuullu sen ennen. Boom. Jota joudut unelmasi musertaa. Mut et susta tulee ihan heti mitään pureekaan. Joo. Mut toi oli pelkkää fuulaa. Mä tein hatun pois, että sä saat kerrankin jonkun läpää, että yleisö rupee huutaa. Joo. Joten katos on niihkeetä, ei tuu arvostusta sittenkään, kun tarjoilen mä riimeä, anna tasoitus vaan pisteitä, joo. Silloin kun pure heitä, sä voit laskea niistä riimiestä vaikka lukumäärä, kun meikä vaan puhuu täällä. Mä oon hyvä näinä, vaikka sulla on puku päällä, joo. Niin se menee, ymmärrätkö sä ees suomea? Eikä sä olet, mä oon mallipoika, sitten sä oot mun kasvot on pilannut mun luomet. Niin mitäköhän helvettiä, joo, kun sä vedät lavalla ja huono ryhti, mä oon koko ajan seissyt ryhdikästi kädet selän takana. Joo, joten en mä oo arvannu äkkiä. Me ei tee vaan tuolla, mä hei sentään vastaan sun läppiin. Joo, vaan oliko se liian paksu? Saatiin pieni, jossa hyppäis ja putoisin tonne suomaan rintataskuun. Mut joo, toi läppä oli tuski, hotti, joo. Se on meikä, joka 300 kaula korun sun mutsin losti, joo. Sulla on, sori, läppä meni juuri ohi, mut se et pure voitti, ei oo. Uutispommi, kiitos. Kumpi vei? Otetaan samaan aikaan lavaa meidän Roihy ja Rölli. Onks ne vielä talossa? Tulkaa ihme samaan aikaan lavaa, niin Tikki kertoo, miten tänään on käynyt. Se on okay, että se on okay, että heitätte mut siihen. Minaskaari ja hei! DJ! Meillä on liikkuva DJ tänään. No, siihen suna asemalle. Soita vähän vielä musalle. Heinola. Mulla olisi puoli tuntia aikaa. Tässä on tunnin kävelymatka. Pystytkö tehdä poikkeusta? Tässä on kuin 5 minuutin matka siihen. Tässä on aina kilta. Okei. Se on aika ilmeitä lähteä kävele Heinolaan vielä. Itse asiassa Roihu ja Rölli, vielä menkää pois. Meillä on yhtä mieltä tuomiosta. Vielä on Hazard ja Pure. Ei vittu, oletko vielä kanssa? Ja nyt äijät, laittakaa parastanne. Meillä on vielä yhtä mieltä tästä päätöksestä. Ja nyt mennään. Sun mielestä Hazard vei 10-0.
Tää on niin hei, huomenna niin päätökseen, nyt lopetetaan tää keskustelu, jatketaan battleen. Hei! Tää on niin ristiriitainen. Hazard vei teidän mielestä tai sun mielestä 10-0. Mut nyt on viimeinen hetki näyttää parasta. Ei, ihan oikein. Me ei ole varmoja. Meillä on tasa ääni. Ottakaa me hei tähän KPS, kun me aloittaa. Otetaanko me tähän mitään? Viste. Ei, tää on ihan pätevä. Noniin, haukkutaan toisiaan. Minkä töihin? Yes. Jokaisen kuulee meneillään mun viides rundi. Sä oot hirveen kundi ja sulla on ikkeen kulli. Sä tiedät, että Hasa sun repivat kappaleiksi. Mutta voittaa päälle, sä oot varmasti meitsi. Ja jumalauta, säkin varmaan opit. Kumpi voitti huuda ääneen katastrofi. Se sanoi se äsken oikein. Kyllä sä tiedät, miksi mekään noin teet. Noin, kun mä menen stadi takas. Ja sit mä mietin, että miks mä jättänyt jälkeen, mitä tästä opinasta. Koska mahdollisuudessa tyrit tonkin. Sä oot kun koko vapaati, mä oon kun ydinpommi. Ja sen takia tulee sitä pommitusta. Sut vie himaa Lahdesta tänään onnibuspaa. Ja tiedät, ettei pääse koskaan junaan. Koska meikä vittu riiviä tospaa pukkaa. Tulee aina jollain ennäs kiitillä. Sun voittaminen eikä mielestä oo easyä. Ja jumalauta, haukku suokin homoksi. Sä näytät, et käytät meikkiä huulissa botoksiin. Jumma vittu mikä jätkä. Muutakaa ääne, jos haluatte kuulla tässä Hasa lisää räppää. Suuret puheet! Mä aloitan jo tuuletuksen! Mä juttelin sun muijan kanssa säädä sanon, puhde tuntuu hyvältä noin sun muhkeet huulet! Joo! Ja se oli ihan sanevaa, joten vasenta ilmoitus jätkä on siitä katkeraa! Puree tyyjä freshia sekä teknistä, ainut hyvä Hazardi pelaa Chelseassa! Mä tuun se penaamaan, hei baarissa oli yksi jalkapallon pelaaja! Räpä vielä vaan, pakko myöhemmin, että tyttökö sitä tietäjä, mut se olisi putis pelaaja. MC Pure on yhä täällä, piti vaan selventää, et se on oikeesti hyvä rappa, joo. Et saada sinne paikka sitten kirjoittaa, mut tämän ei jääpä mun avalla sitten inhottaa, joo. Kun äijä on niin kavalla tavalla, alata tavata sanansa, Pure on hajalla, plussa päässä ananas. Miks mun saa päässä ananas, tossa haluisit sitä sitten haukata, ei. En mä anna palaa, joten Pure pidetään edelleenkin se pahtapana. Mulla on rahaa niinku Saudi-Arabias. Ja sillä 300 lompakolla pasku sun pakoputki, niin sä et Audi aja pihaan! En oo kyllä viime vuoden räpi SV jälkeen kuullut tämmöset paskaa. Mitä sä oot mieltä, onks tää ollut hauskaa tänään? Onks tullut koko päättä, hä?